tuomareihin jokaiselle. Joo, tehdään hyvä video nyt jo ja että mä otan kohta yylääkkeellä nukkumaan ja tälleen. Joo. Äsken oli kunnon sade täällä ja ukkonen murtumaksi ihan jäi tässä lähellä jyrähti ja salamoja. Ihan turmuksessa, kun kaaduin tuossa. Ei ollut alueella asiaa onneksi, mutta päivänä kaaduin vielä. Niin. Joo. Mutta palautte huomenna videot jäädä ja minä toivotan kaikille oikein mukavaa yötä.